Tervetuloa Tee se itse nurkkaan. Mulla on menossa jämälankojen tuhoamisprojekti ja ajattelipa näyttää sullekin, miten voit tehdä isoäidin neliön. No niin, aloitetaan sillä, että tehdään aloitus silmukkalangalle. Se tehdään niin, että tehdään tällainen lenksu. Ja sit vedetään toi lanka tuosta läpi. Tää on nyt meidän aloitus silmukka. Nyt me viedään puikko tänne silmukan sisälle ja kiristetään. Nyt sitten katsotaan, että ei oteta virkattavaksi täällä lyhyttä langan pätkää, vaan pannaan vasemman etusorven päälle tää pitkä lanka, joka vie tonne lankakerälle. Aletaan tekemään ketjusilmukot, ja näistä silmukosta ei kannata tehdä liian kireitä tai muuta tulee vaikeaa, eli täälläkin on vähän tämmöistä löysää. Eli otetaan tää lanka tähän puikolle ja vedetään läpi. Tää on yksi ketjusilmukko. Tätä voi tosiaan vetää vähän tälle, että tulee vähän ilmaa, että ei tarvitse olla ihan kireitä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8. Nyt meillä on 8 ketjusilmukkaa. Se näyttää tämmöistä pieneltä madolta. Ja me aiotaan tehdä tästä nyt rinkula. Ja rinkulan saa aikaiseksi niin, että me pannaan puikko tänne ensimmäiseen tehtyyn silmukkaan ihan täältä läpi. Noin. Sitten me otetaan lanka taas puikolle. Näin. Vedetään tästä ekasta läpi tästä rinkulan alusta ja sitten täältä lopusta. Näin. Nyt meillä on rinkula tässä. Sitten me aletaan tekemään tähän semmosia pylväitä. Älkää pelästykö. Ensimmäinen on niin, että tehdään 3 ketjusilmukkaa. 1, 2, 3. Nyt meillä on 3 silmukkaa, jotka lähtee tästä rinkulasta. Sitten kiepautetaan lanka puikon ympäri, mutta ei vedetäkään tuosta pikkusilmukasta läpi, vaan viedään tämä puikko tänne tämän ison renkulan läpi. Otetaan taas täältä lanka. Näin. Vedetään se täältä isosta silmukasta läpi. Nyt meillä on 3 lankaa puikolla, niin kuin huomaatte. Otetaan taas lanka. Vedetään 2 ensimmäisen silmukan läpi. Noin. Nyt mulla on täällä taas 2 silmukkaa. Ja sitten taas lanka ja 2 läpi. Tää varmaan näytti tosi epäselvältä, niin tähän onneksi pitää tehdä sama uudestaan. Eli otetaan lanka puikolle. Vedetään tuolta puikko ton ison renkulan läpi. Ei siis minkään silmuka, vaan ihan tuolta renkulan keskeltä. Otetaan täältä lanka mukaan ja tuodaan tän renkulan läpi. Nyt on 3 tämmöstä silmukkaa puikolla. Otetaan taas lanka puikolle. Vedetään 2 läpi. 1, 2 noin. Ja sitten mulla on taas tässä 2. Ja nyt mä vedän niitä läpi. Tää on tämmönen 3 pylvään sarja, mikä tähän tulee. Sitten tehdään 2 ketjusilmukkaa, eli ihan niitä normaaleja silmukkaa. 1, 2. Sitten tehdään taas tommonen pylväsarja. Otetaan lanka tähän koukulle, pannaan puikko täältä renkulan läpi, haetaan lanka mukaan. Nyt on taas 3 silmukkaa tässä. Ja vedetään 2 läpi ja taas 2 läpi. Tehdään uudestaan. Kieputetaan lanka, pannaan puikko tuolta keskeltä, haetaan täältä lanka mukaan, noin. Vedetään 2 läpi ja vedetään taas läpi. Ja vielä 3. pylväs. Lanka ympäri tuolta keskeltä, otetaan täältä takalanka mukaan ja meillä on 3 lankaa tässä. Taas 2 läpi ja 2 läpi. Nyt tää näyttää tältä. Vähän tämmöiseltä suttuselta tällä hetkellä näyttää, että älkää hätääkö, siitä tulee kyllä hieno. Nyt tehdään taas 2 ketjusilmukkaa tähän väliin. Eli aina 2 ketjusilmukkaa ja 3 pylvästä on niinku tää isoäidin neliöidea tässä ekalla kierroksella. No niin, lanka taas. Nyt ruvetaan tekemään taas näitä pylväitä. Nyt mä en selosta, mä vaan teen. Voit sitten katsoa nauhalta ja vaikka pysäyttää kameraa, jos niin. Tai kuvaa, jos on. Taas.
vielä kolmas pryväs. Anteeksi, kun mä nostan vielä käsieni vähän liikaa. Se johtuu siitä, että mä yritän saattaa lankaa tuolta rullalta helpommin rullaamaan. Nämä kolme ja vedetään tuosta läpi. Noin. Nyt meillä on kolme tämmöistä kolmeen pylvään sarjaa. Vielä neljäs mahtuu tähän. Tai pitää saada mahtua. Kaksi taas ketjusilmukkaa ja vielä yksi tommonen kolmen pylvään sarja. Yksi. Kaksi. Ja sitten kolmas. On niin, ollaan tulossa tämän ekan kierroksen loppuun. Me aloitettiin kolmella pylvällä, me ei voida nyt näitä suoraan yhdistää, muuten sitten tulisi kuuden pylvään sarja. Meidän pitää tähän loppuun vielä laittaa se kaksi ketjusilmukkaa väliin. Ja sitten me lasketaan täältä ekasta tekemästä pylvästä 1, 2, 3 silmukka. Pannaan puikko siitä läpi ja vaihdetaan väriä. Otetaan täältä, tai otetaan toi harmaa, koska mä haluan liittää ton vihreän laitaväriksi, kun se on mulla aina laitavärinä tässä nyt projektissa. Eli täältä vaan otetaan uusi lankasormeli, jätetään sinne vähän tuosta pätkää, ettei se heti lähde purkamaan. Uusi lanka vaan tosta, vedetään se sekä tästä pylvässilmukasta, mikä me valittiin sieltä, että tästä meidän viimeisimmästä silmukasta läpi. Ja nyt meillä on tää eka kerros tälleen kiinni. Toinen kerros lähtee viidellä ketjusilmukalla. 1, 2, 3, 4, 5. Ja nyt on idea, että jokaiseen tämmöiseen nurkkaan, missä on tämmöinen kolmen pylvään jälkeen tämmöinen isompi kolo, niin sinne me tehdään 2 kertaa kolme pylvästä. Mä näytän. Eli ensimmäinen lähtee tästä taas. Taas kieputus. Nyt pannaankin koukku tänne. Tässä oli kolme pylvään sarja, täällä kolme pylvään sarja, niin tänne koloon. Ei taas minkään yksittäisen silmukan läpi, vaan tonne koloon. Otetaan tää lanka taas mukaan, niin pylvässä otetaan noin tuolta. Nyt mulla on 3 silmukkaa tässä. Ja taas 2 läpi ja 2 läpi. Toistetaan tää pari kertaa. Ihan niin kuin edelliselläkin kierroksella, niin saadaan näitä pylväsryhmiä. Mutta nyt tää sijoittuu vähän eri kohtaan, kuin edellisellä kierroksella tuutte näkemään. Eli nyt mulla on tässä 3 pylvään sarja tässä raossa. Nyt mä teen 2 ketjusilmukkaa, niin kuin näitä pylvässarjan väliin tulee. Mutta nyt mä teenkin toisen pylvässarjan tähän samaan koloon. Eli taas tosta ja ihan tänne samaan koloon. Voi tuntua, että miten nyt mahtuu, mutta hei, katsomme, että mennään koko ajan ulospäin, että tilkun pitää leventyä. Eli pitää tehdä tällä lailla niin kuin tavallaan lisäyksiä. Toinen pylväs. Ja vielä 3. Mä en sitten tiedä, onko nämä oikeasti mitä pylväitä, että joku käsityöopettaja voi tulla viisastelemaan, mutta näin näitä nyt kuitenkin tehdään. No niin, no nyt meillä on tässä tämmöinen sarja. Sitten me tehdään taas 2 ketjusilmukkaa väliin. Ja sitten seuraavat 3 pylvästä ja 3 pylvästä tehdään tähän seuraavaan tämmöiseen isompaan koloon täällä. Aloitetaan taas tuosta tämän lankan mukaan ja 1. Näette kohta, että tämä alkaa niin kuin, tämä muoto tulemaan juuri siitä, kun näitä laittaa tänne samoihin väleihin. Eli nyt mulla on siinä 1 tommonen 3 silmukkaa, sitten mä otan 2 ketjusilmukkaa ja teen vielä toiset 3 tänne pylvästä tähän kulmaan. Eli kulmiin aina tehdään tämmöiset tuplat. Tilkun kulmaa. Niin sitten jatketaan, muistatko millä, 2 ketjusilmukkaa aina pylväsryhmien väliin. Ja sitten taas tehdään tuonne seuraavaan tyhjään nurkkaan ne 2 kertaa 3 pylvästä. Joku voi edetä nyt sitten pikakelauksella, jos on saanut jo ideasta kiinni. Tai sitten voi, anteeksi kun mä vielä tarkentaa tämä kamera minne sattuu. Sitten taas 2 ketjusilmukkaa, kun ne 3 pylvästä on tehty.
ja sitten ne toiset kolme pylvästä sen samaan nurkkaan. Joo, ja mä en sit pidä tätä tirkkuu koukkuakaan mitenkään oikeaa oppisit, että jokainen tyylillä. Noniin, nyt mulla on täällä kolme nurkkaa valmiina. Ja sitten otetaan viimeinen nurkka, kaksi ketjusilmukkaa taas. Ja tehdään tänne ensin kolme pylvästä. Toinen. Kolmas. Sitten se kaksi ketjusilmukkaa. Ja nyt tuleekin vähän sellainen tavallaan poikkeus, että me aloitettiin sillä viidellä ketjusilmukalla tämä toinen kerros, tämä harmaa väri. Niin tästä pitää laskea ne kolme ekaa, että ne on itse asiassa tätä pylvästä. Eli mä oon tehnyt tänne jo yhden pylvän, nyt mä teenkin vaan kaksi pylvästä tähän nurkkaan lisää. Yksi. Ja kaksi. Ja nyt sitten värinvaihto tapahtuu niin, että lasketaan tästä tämän kerroksen aloituksesta kolmas silmukka. Yksi, kaksi, kolme. Pannaan puikko siitä läpi. Ja mä teen seuraavan kerroksen tällä samalla valkoisella. Mä otan nappaan täältä tämän valkoisen langan. Tää on siitä kätevä, että tää on lopetettu samaan kohtaan, mistä taas aloitetaan. Noin. Otetaan toi valkoinen tänne koukulle. Vedetään läpi tästä laskemastamme kolmasta silmukasta ja sitten tosta lopetussilmukasta. Nyt meillä on tämän näköinen, kun meillä on kaksi kerrosta. Nyt kuten huomaatte, niin kolmas kerros menee sitten niin, että aina tähän keskelle tehdään vaan yksi semmoinen kolmen pylvän ryhmä, mutta nurkkiin tehdään taas kaksi. Eli tänne koloon tehdään kaksi, tänne tehdään yksi, tänne tehdään kaksi sarjaa. Mä näytän. Eli aina vaan nurkkiin tehdään tuplat. Nyt lähdetään sillä, että tehdään kolme silmukkaa. Se saa olla meidän ensimmäinen pylvään alku tavallaan. Ja sitten se on saman korkuinen kuin semmoinen pylväs. Eli kieputetaan noin. Tuolta välistä, ihan täältä, ei minkään silmukan. Otetaan lanka mukaan. Nyt meillä on kolme. Siitä yksi. Nyt meillä on kaksi tuommoista pylvästä siinä. Sitten tehdään vielä yksi. Noin. Sitten me tarvitaan taas tähän väliin ne ketjusilmukat, kaksi ketjusilmukkaa. Tähän keskelle ei tosiaan tehty mitään kahden sarjaa, mutta nurkkiin tehdään, nyt ollaan nurkassa. Tänne tulee kaksi kertaa kolme ja väliin aina se kaksi ketjusilmukkaa. Et niitä ketjusilmukoita tulee aina pylväiden jälkeen kaksi, olitpa nurkassa tai keskellä tai missä vaan. Yksi. Kaksi. Sitten tulee kaksi ketjusilmukkaa. Sitten se toinen pylväsryhmä. Mä siis tahallaan nyt näytän tän ihan kokonaan loikkimatta. Mä voisin sanoa, että näin siis jatketaan kaikki keskiosat ja kaikki nurkat, mutta näytetään nyt kaikki tosin sillä tommosella huomioon, että kamera tosi vielä tarkentaa, niin sanottu kaksi taas ketjusilmukkaa, kun pylvät on tullut tehtyä. Ja sitten tuohon keskelle tehdään vaan yksi kolmen pylvään ryhmä. Ja mun on tosi vaikea, kun mä katson välillä suoraan tähän tilkkuja välillä kameran, mä en tosiaan huomaa itse, että jos mä välillä pompin tästä kuvasta vähän pois, sori vaan, mutta toivottavasti saatte kiinni ideasta. Osaisinpä käyttää kameraa niin, että se tarkentaisi koko ajan ja ettei kädet liikkuisi minne sattuu. Tai ehkä joskus sopii. Taas kaksi silmukkaa nyt tänne nurkkaan. Sitten kaksi kertaa kolme tämmöistä pylväsarjaa. Yksi. Se tässä on nopeata, kun ei tarvitse niinku, yksittäisen niinku tommosen pienen silmukan läpi noita lähteä pujottelemaan, vaan nämä kiinnitetään tavallaan nämä pylvät näihin isoihin koloihin. Tämä on kyllä aika nopeata. Taas kaksi ketjusilmukkaa ja
sitten 3 pylvästä. Ja sitten näitä kerroksia tavallaan tässä isoäidin neliössä, niin niitä voi olla ihan niin monta kuin sä itse haluat. Että periaatteessa joku, jos haluaa tehdä pieniä tilkkuja, voi käyttää ohuita lankoja, pientä puikkoa ja tehdä vaikka vaan tämmöisen 3 kerrosta. Tämähän on ihan fine. Mä teen nyt 4 kerrosta, niin mä näytän vielä sen 4. kerroksen. Eli tosta sitten vielä 2 silmukkaa. Keskellä taas ollaan, niin tähän vain se 1 3 pylvään ryhmä. Tää on kyllä tosi ärsyttävää, kun tää tarkentaa, mihin sattuu. Kuka osaa neuvoa? Miten käyttää kameraa? Pitäis ehkä lukea ohjekirja. Kuka jaksaa? 2. Ja taas. Voitko nyt lopettaa tuon epätarkan suunnauksen? Me ollaan nurkassa, niin tänne pitää tehdä 2 kertaa. Aina väliin 2 ketjusilmukkaa. Kas no. Alamme lähestymättä kerroksen lopetusta. Tuolla on yksi nurkka. Taas 2 ketjusilmukkaa. Ja tähän keskelle vain 3 pylvästä. Oikeesti, miksi tää niinku suhaa tää kamera, mitä sattuu? Mulla on niinku automaattitarkennus päällä, mutta eikö se niinku tajuu, missä tapahtuu? Jos mulla on manuaalitarkennus, pystyykö mä kukaan tässä samalla jotain nappuloita painelemaan? Niin ei pysty. Viimeinen nurkka. 1. Mitäs nyt? Hän ei tajua, mihin tarvitaan. Hieno katsotyövideo. Ihan niinku esimerkillinen suorastaan. Jouhu! Turha mun on syyttää kameraa, kun mä itse olen niin pönttö, että mä en opetun käyttöön. 3. Sitten 2 ketjua. Toiset 3 pylvästä. 1. Ja 3. Nyt meillä on vähän sama tiedonanne kuin sillä ekalla kierroksella, että me ei voida näitä yhdistää, mutta meillä on tämmöinen kauhean pylväspäivä. Eli tehdään nyt vielä se 2 ketjusilmukkaa. Ja sitten on värinvaihto. Taas lasketaan täältä 3. silmukka tätä aloituksesta. 1, 2, 3. No nyt tietenkin lopettaa sitä. 1, 2, 3 oli tuossa. Puikko läpi. Viimeinen lanka on tää vihreä lanka. Otetaan vihreä lanka puikolle. Noin. Ja edetään täältä. Pieni. Nyt tässä katsotaan, niin me ei voi tähän päälle tehdä sitä pylvästä. Joten mä teen tähän taas se 5 silmukkaa, niin että ekat 3 jää tänne lopetuksen viimeiseksi pylväksi ja 2 niin kuin tavallaan tuonne siirtymiseen, ylittämiseen. Eli 5 silmukalla lähdetään tää kierros. 1, 2, 3.
nyt taas sitten tämä kierros mennään silleen, että jokaisiin nähden tänne vaan yksi pylväsryhmä, nurkkiin kaksi, tänne yksi, nurkkaan kaksi, tänne yksi, nurkkaan kaksi. Saatteko ideasta kiinni? Eli tänne keskikohdan koloihin vaan tämmöinen yksi kolmen pylvään ryhmä aina kiinni. Sitten aina se kaksi. Että nämä ketjusilmukkoiden määrät ei kasva, vaikka kerrokset lisääntyy. Ja sitten aina nurkkaan kaksi, kolme sarjaa. Mä luulen, että nyt te olette kyllä nähnyt niin paljon, että that's it, folks. Mä näytän teille, mitä sitten tehdään, kun näitä tilkkuja on enemmän. Katsokaapa, niistä voi tulla jotain tällaista. Eli kun nämä yhdistetään, siitä tulee torkkupeitto. Aika hieno.